Moikkaiset, tervetuloa KHT-kärkielle. Ja jos saan sanoa, että KHT-kärki on uudistettu täysin. Ja uusia polleja on myös. Joka on yksi, olen minä. No joo, mutta. No laitoin sen oven valmiiksi aurinkoon, se on muutenkin hankala avata. Tuossa lukee semmonen. No mutta. Se tulee sen. Niin kuin näkyy, että se on uudistettu täysin. Siinä oli ennen mustekaloja seinissä, mutta nyt siinä ei ole yhtään mitään. Nyt siinä vaan on tällaiset oikein kärsinän näköiset jutut. No mutta esitellään vaikka hevoset ensiksi. Tuossa on Tallin vanha hevonen Patrit. Ja en nyt jaksa sanoa rotuja. Hänellä on Suomen hevonen Jauri. Ja hänellä on tuossa hänen juttu. Sitten on Prima. Hän on Suomen hevonen myös. Mutta Jauri. Tuossa on hänen loimansa. Ja tuolla suitset. Ja tuolla hänen nimensä. Tässä on Vanessa Parker. Mutta tällä hetkellä Vanessa ei ole täällä, koska se on vasta tulossa tänne. Noin ensi viikolla. Niin. Sitten tuolla on Puuska. Hän on nimensä tuolla vähän sivussa. Ja hän on settis. Ja hänellä ei ole nyt joku tuollainen kovin tuossa. Ja tuossa on Roosa Pony. Setlainen pony. Ja tuo on uusi täällä. Tuo on vanha. Ja tuo on sinänsä vanha, koska se oli Tallin vanhoja hevosia silloin, kun ei ollut perustettu koko nimeä eikä mitään. Elikkä joku viime vuoden joululahja, en tiedä. Ja tuossa hänen joku suitset. Ja nimi. Tuossa on mun palkkani ja siinä on mun Riimu, joka on huiman vanha, joka nyt on mulle vähän iso. Ja tuossa on mun suitset ja tuossa on mun parempi Riimu. Ja tuossa on mun nimi. Ja tuossa on Robinin loimi, mutta minä käytän sitä, sillä se menee minulle hyvin. Ja olen tosiaankin Paint-tamma. Ja tuossa on Robin, vanha hevonen myös. En tiedä, näettekö sitä oikein. Tuossa noin. Ja tuossa on sen varaloimi ja sen suitset. Ja se on Ruspon. Ja tässä on myös uusia sen passu. En muista sanoa oikein nimeä. Roisku, en minä muista sen oikean nimeä. Se on tuollainen suomiloilu. Ja sitten se on tuollainen englannin täysiverinen. Ja tuossa sen suitset. Ja nimi. Ja Robin nimi. Ja sitten, jos et ole katsonut vanhaa videota, moi! Esittelen Tallin sitten läpikotaisin tällä seinältä seinälle. No, okei. Tuossa on joku tuollainen koriste. Ja siinä lukee varo, älä lyö päätäsi. Tuossa on helppakuvia. Tuossa on joku hevonen, tuossa on vahtikoira, joku ja sitten joulujuttuja joulua varten. Ja tuossa on joku hevoskuva myös, missä on ratsastajia ja hevosia. Ja tuossa on joku heppat juttu myös. Ja tässä on taulu, mihin voidaan laittaa sitten kun on ratsastustunteja. Sehän laitetaan kiinni kaikki esim. Joku menee Robinilla tai jotain sellaista. Ja ratsastusvuoroja. Ja tässä on muista harjata hevonen aina tunnin alussa ja lopussa. Ja tuossa on joku hulkissa. Tuossa on joku heppakuva. Tuossa on vahtikoiraa. En muista sen nimeä. Teippiä, joku ruuvi. Ja täällä on kirja, jossa lukee kaikki säännöt. En tiedä näettekö sitä, mutta siinä se on. Ja tuossa on pakki, jossa on harjoja ja joitakin loimia. Ja kynä. Ja jotakin pikkuruuveja. Ja tässä on jotakin vanhoja vimpeltä. Ja jonkun hevosen suitsittavat tuolla lattialla. Ja tuolla on jotakin kirjoja. Okei, mennään ulkotilaan. No, mun kerran täällä on yksi eläin pihalla.
Se on helposti tällä. Tuossa on tällaisessa roosa. Tuollainen söpö. No mitä? Puhuit sä vähän kameralle? No, jos muistatte, jos olette katsoneet sen vanhan esittelyvideon vieläkin, niin tuossa oli naruista tehty autaus. Ja jos muistatte, jos olette katsoneet antaa olla, niin tuossa on ollut, tai tässä on talvikenttä, jota käytetään sitten talvella. Ja tuossa on näissä kelluakaan. Se on tuolla. Sitten mennään tänne. Täällä on jotakin esteitä. Vielä jäänyt. Aha! Häntä kappaa. Se mitä. Tässä on meidän talvilaitsa. Mutta sen päällä on tällainen ärsyttävä juttu, että emme voi oikein olla siinä. Nee. Ja tässä on myös tällainen pieni kenttä. Eli vähän niinku tota tallia kierrettäis. Vaarallista. Tuolla on joku tuollainen kenttä. Iso. Jota käytetään maastokisoissa ennustaan. Sitten täällä on meidän kesä kautta syyskenttä. Koska täällä on hyvä olla, kun on iso paikka. Täällä pidetään estekilot ja tunnit kesäisen, syksyisiä ja niin edelleen. Mutta tuolla talvisin, kun on lunta maassa. Koska tätä ei aurata, vaan tuo aurataan sitten. Sitten näytänkin teille tuon asfalttikentän. Tai sellaisen, joka ei ole kenttä, vaan siinä otetaan pitkiä syviä laukkaa. Tässä on hiekkakenttä. Tuossa on vähän ruohokenttäkin. Tässä tätä käytetään aina silloin, kun ei ole autoja. Eikä sitä tällä hetkellä ole, joten sitä käytetään tällä hetkellä. Ja mitäs sitten? No, tässä se on pitkä kenttä. Tuossa joskus otetaan tuolta jostain päästä tuonne johonkin päähän. Koska tämä loppuu tuolta tuonne päähän. Ja tuolta tuonne. Näin. Sieltä se sitten otetaan kaikkia läppäkisoja tällaisessa. Ja jos olette katsoneet vanhan videon, näette siinä muita lemmikkejä. Eli täällä on kissan lisäksi kani, hamsteri, kalat ja koira. Elikkä elukoita riittää. Mutta kiitos kun katsoit tämän talliesittelyn. Ja minun seikkailujani näette pian. Uutena vuotena, jouluna ja muina päivinä. Joskus ihan muuten vaan tein seikkailuvideoitani. Mutta kiitos kun katsoit. Ja jos haluat nähdä seikkailuvideota, niin haku on Pidon seikkailut. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti nähdään, mitä me tehdäänkin. Hei!